Morjesta, morjesta. Ajattelin tehdä videon, että liittyen tähän Sanna Mariniin. Sehän on nyt, eka tuli tietoa, että 300 euroa käyttää aamupaloihin kansan rahoja. Niin. Ja nyt sitten tuli vielä, tuossa sain tiedon, että se onkin 850 euroa. Ja olen sitä mieltä, että Sanna Marinin pitäisi erota, pääministeri. Laittaa eroainen hakemus. Se on todellakin, ei ole luottoa kyllä pääministeri. Luotto on mennyt. Ja olen muutenkin tässä, niin kuin koko hallitus pitäisi kyllä vaihtua, että ei tää on kyllä niin. Aloitetaan siitä, että pääministeri vaihtuu ja uusi hallitus. Olen tosiaan täällä. Muisto. Tässä on muisto, tämmönen patsas. Sotaveteraanien tämmönen muisto sodasta, jotka on. Ei ne varmaan tän takia, mitä nyt on menossa tää menossa meininki, että EU ottaa Suomestakin vallan. Ei ne olisi varmaan halunnut, että tämmöstä. Pitäisi puolustaa omaa itsenäisyyttä, Suomen, suomalaisten itsenäisyyttä, kotimaan Suomen. Ja näin, täällä on tämmönen, missä lukee, voin lukea nyt teille sen tästä näin. Isänmaan ja kansan tulevaisuuden puolesta. Ei ne olisi varmaan halunnut tämmöstä, että otettaisiin joku tukipaketti, EU-tukipaketti ja myydään maata EUlle. EU alkaa olla kohta vallassa ja ei ole enää Suomea ja monet kansat lähtee pois, on vain EU-valtio. Ei semmoista. Nyt Suomi takaisin. Olen sitä mieltä. Suomi pitää saada takaisin. Hallitus ainakin vaihtuu kokonaan, että pääministeri eroa, olen sitä mieltä. Ei ole luottoa teihin. Kun hallitukseen mä en luota kyllä. Näin se on. Ajattelin tämmösen videon tehdä jo täältä. Näin. Joo. Siis tämmönen video ja terveisiä sinne hallitukselle ja muille. En tule äänestää niitä henkilöitä, mitkä oli tuki sitä EU-tukipakettia. En tule ikinä äänestämään niitä. Näin on. Mutta meikäläinen teki tämmöisen videon ja nämä tunnelmat, Suomen lippu siellä vielä heiluu tuolla noin. Näin, että ei mulla muuta, että tämmöiset terveiset täältä Hämeenlinnasta. Hämeenlinnasta terveisiä sinne. Morjens!